Ei tuo silloin 2000 vuonnakin tää kulki meinaa. Tehimien kaupan se on pysynyt leivissä. Niin siinä on joku hämminkin se. Joo. Eihän mä voi kuulla tätä puhelimen soittoa, kun mä oon tuolla antennilla just. Nyt vasta kuva. Laitetaan. Ajattele, että tämmöisessä saa asua. Tää on ihan kauhia paikka. Kyllähän täällä asuisi, jos olisi ihana kulta vierellä. Vaikka tää ei nyt monta. Älä tuu tuuppaamaan. Onks tää jotain parikymmentä metriä, niin silti se tuntuu kauhealta. Ja tässä käy noi nuora ateljea ja kaikki, niin se oli 3 kerroksena. Mä oon Kiinassa nää valit. Suka alaisen torista. Näkee uudella semmonen automaatti, että aina näyttää tämmönen nappia, niin Kun tuo autosta pois. Sonatyinen virtuaasi väliin ajaa lujaa, sieltä saa semmonen kappaleen. se on ratiinen, niitä tullut sitten. Ei. Täytyy jaloilla ohjata ja tietää, että mitkä väin menee. Katos, täällä on remontti. Ovella paikka.
Ei, se ei ole töissä. Katos perään. Mielestäni toi olisi riittävä vessa. Sosiaalitila. Pannaan Virtain kaupungin sivulle tämmönen kuva. Joo. Ottaa sitä oikein tilti. Tuolta reunasta tulee, mutta Jartit ja Kalliot on eri mieltä, niin kumpi ehti ensin? Niin Saadaan sisältä kuvaa täältä. Ei peivaa perkeleestä. kaupungin mielestä tämmöistä on tarpeettomia. Tää on vähän vaaleilla tää homma. Nää on ollut tuossa seinässä kaikki. Kato tästä. Joo. Mä en koskaan päässyt 3-4 vuoden aikana katsomaan, että mikä siellä on. Kunnon tuo. Tuossa on mylly. Mylly tulee just niin. Ja meni. Tosta joo. Ei nää on tuttuja teitä. On tosiaan. On ihan mukavasti. Skodakin menee. Happeekin sai välillä. Kyllä on mukava olla ralliauton kyydissä. Uimaranta. Ilmeisesti. Zombin Päiviä ja Peltosen Tuukka omistaa tuon näköön. No, kyllä Skodallakin pääsee. Se on Skoda juhlittu. Tuli vaan mieleen, että Tuossa on puoli metriä niinku tyhjää. Onko tää käynyt täällä koskaan? Tuolla auki. Monet ihmettelee, että voiko mä antaa avaimet, että hän hakee repustaa jotakin, niin mä sanon, että käy hakemassa, mutta anna avaimet, se on auki. Kuka tuohon menee, kun se on tossa vielä? sanoppa se päivämäärä, koska oltiin uimassa. 22.5. Niin, ja minäkin kävin. Ja Kari kävi ja Aho Henry kävi. Mulla on kovia jätkiä. Meitä ei voita kukaan. Virtain kovimmat. Niin, vetain kovimmat. Ei vedessä kuitenkaan. Poikki. Edessä ei ole sitten enää mitään. Parin somenokeen tää menee. Niin paljon tulee, että saa siihen yhteen kappaleen sen miksattua. Se Sirpa sanoi Maurosta, että mä jätkällä niin kovaa, että Mauro pellitti. Mä oon suomalainen. Tää rentouttaa tämmönen ajaminen. Sä et oo täälläkään liikkunut. En oo ollenkaan käynyt.
semmonen vaan se vanha Kolmisuori Eero asuu tuossa Ilomäen päivitteessä. Ja minkä Pajumäen? Ilomäen päivitteessä. Ilomäen, joo. Nyt alkaa vähän tulla lämminkin. Huomaat. Kyllä huomaan, että alkaa tulla oikein. Ei, älä laita. Se on niin kylmä talvipakkanen. Tämmöistä täällä on jännän näköisiä nämä tiedät. Tämmöisiä ihmeellisiä puskia. Täytyy kuvata varman päälle. Silloin, että kamera ei mene naamaa, vaikka jarrutetaan. Silmät puhki. Pyöreä musta. Niin, ja ajattelin, että sulle kun ei kuka sillä menee, niin tietää, että kun videokamera silmässä, niin mun tunnistaa helpommin. Sulatieto on kaikista parhaimpia niin videolla. Asfaltti ei ole hyvä. Se oli Majalan tie. Jarrutan. Masokisteja. Selvästi masokisteja, niin näkyy olevan. Ensin helvetin korkealla, että huimaa, sitten helvetin järveen, kun sä oot jäätä. Kerro jollekin, että se on hullu siihen. Roikkua kalliolle ja sitten vielä jäiseen veteen. Se on siellä. Maistamaan. Miten se on tollain kasvanut? Kurussakin on käärmekuusi tai semmonen ovelanmallinen. Mä en oo ennen kyllä semmoista nähnyt. Luullaan tai jotain. Nytkin sinne, missä me oltiin. On Niin pitkälti. pikkusen matkaa. Porukat tulee, kun ne näkee Junttilasta tällaisen paikan oleva. Ne käsittää sen sanan vaan väärin, kun ilmoittaa, että Junttilassa on teidän mainos. Niin Katsakäinen kauniille. HH. Ei se oo. Katsakäinen kauniille mä sanoin eilen, että sä oot kullin puutteessa. Se Ei, kun mä sanoin, että mä tietäisin kuka sulle antaisi. antaisi. Niin. Kato tuonne, niin taas tulee mukava olo päähän. Semmoinen. Ihan niin kuin... No tää on kuitenkaan... Niin ja tossa toi historia tosiaan, niin sodan jälkeen niin Neuvostoliitto ilmoitti, että tää on Luttasvärd-järjestö, mikä on niin suojeluskunnan porukkaa. Joo. Niin että tämmönen pitää lopettaa, niin koska Luttasvärd-järjestöllä oli paljon rahaa, niin tää yhtäkkiä sitten muutettiin sillä että Suomen naisten huoltosäätiöksi. Mm-hmm. Ja niin rahat siirrettiin sinne, ettei ne mene naapurille. No, kiitos oppaalle. Joo, että Ei helvetti. täytyy tarttua tuohon mäntyyn. Mä melkein sanon, että en mä olisi tullut tänne, jos ei multa se uimassa käyty. Syvällä. Ja sitten se on 15 nousee ylöspäin tuonne oikein. Aha. Ja voit sanoa sitten, että 30 metriä on tuosta vasemmalta niin suoraa pudotusta. Joo. Ja sitten se näin vinosti nousee tuonne. Ja jotkut sukeltajat on sanonut, että tuolla kun sukeltelee syvemmällä, että siellä olisi ihan metsiä. Kato, vettynyt pystyy. Tosiaan se on toisvedeltä lähtenyt tää näin ja Helvetinjärvi, niin tää on kokonaista maan halkea. Joo. Onks se joku saasta? Tulee ja mukava kävellänkin tuleekin.
Niin 10 senttiä löytyy. Niin kuin kalliot puolustaa sitä, että nimenomaan pitää olla rauhoitettu. Nehän jo repi tuon uuden tien tuohon noin ja tää pitäisi olla rauhoitettu. Täällä on harvinaisia kasveja. Tää saa hyvän veren väreillä. Opas on hyvä ja menee. Mä oletan, että sä tykkäät noista lorisilasta. Totta, se on ihana. Se lumua, mä olin kuunnella tunnikausilla tämmöstä ääntä. Tämä on niin isoksi, että se tosiaan... Mä metrillä valehtelin. 29, 30 se oli aikaisemmin. Tänne pystyy lukemaan se, kun se siinä heiluu, pyörii ja sitten menee tuonne päin. Keskukappale. Seuraava kappale. Elävä mainos. Opas pupas. Viinapullon kanssa vielä. Tästä viinapullon kanssa vielä. Tosta. Mihin aikaan me lähdettiin? Kello tulee 4. 12 jälkeen. Sä sanoit, että kello on pian 1, että posti tuli. No 3 tuntia. Ja ilma oli ihan ok, että Mä en muistakaan suurin piirtein, että mun ilmassa ikään. kato toi ajaa Mersua perään.